Mulla on kuvaus päällä. Ei minäkö me ette? Eikö ne näihin tule? Tulee. Mulla on kuvaa koko ajan. Joo. No. Helmat nyt niinku oikealla lailla suorasti siitä. Katsotaan, se pitää kääntää tuo, niin Janne tulee sinne. Janne, vettä sinä kattoo, niin katsokko se tuli vähän päälle sieltä. Se äidin puolelle pitää kääntää tää helmaa. Janne tietää. Sillä lailla. Katsokko tässä menee näitä päällekkäin näitä punoksia. Punokset on päällekkäin tässä. Se on aukio tämä varjokohta. Punokset menee päällekkäin. Punokset on solmua. Se on niinku valmiina siinä. Pitää kääntää etuhelmaa, ei siinä maasta se pitää piettää. Laita etuhelma maahan, kuuntelepa neuvoja, sillä lailla. Pietä siinä koko ajan. Vetovarjo lukkee täällä. Kattokaa, tuossa lukkee vetovarjo. Anta olla siitä. Janne pitäis mennä. Älä veä kankaasta, pitää ottaa. Älä tartu kiinni sitten kun se lähtee vetämään. Joo, ei. Vittu, että se ei auto. Ei. Se kohta lähtee vetämään, kuulikko. Vittu toi menee. Onhan se auki. No nyt se lähtee. No niin nytten. Vespa. Oh, joo. Onhan ne molemmat auki. Oli. Lähtee. Hyvin lähtee. Hyvin lähtee. No vittu. Onko hyvä? On. Hyvin menee. Mitä siellä? Hyvä. En minä tiedä. Kato, se ajaa nuin hiljaa nyt. Onhan täällä tuulta riittää kyllä. Riittää. Oliko sulla ne puhelimet sitten? On puhelin. Onko hankala? Ei ole. Mitä siellä? No. Vittu, se lähti hyvin. Lähti. Tuo vaan kato, että se pitää olla auto kiinni tuolla silloin kun se alkaa täyttymään. Niin. Istutaan paikalla sitä hallittamaan kyllä. Niin. Tuossa oli niinku hyvä esimerkki nyt, niin se olisi lähtenyt ihan itsestään tuossa. Joo. Eikö ole hyvä? Jaa, se värkkää. Ne siitä saaren ohittaja. Saispa tähän... Paina kaasua! Sehän voi mennä tuosta saaren ohitte ihan läheltä. Voipi. Menisikö tosta puitteen yläpuolelta? Niin. Se on hyvän näköinen saatana tuota yläpuolelta. Täällä on mukavaa 200 kilometriä. On hyvä tuuli saatana. Joo. Joo, ei hyvä, että laitto kiinni nuo. Tai siis auki nuo sipit. Joo. Tämähän nousee hyvin. Nousee. Ja paina. Ei paina. Mulla on jalat näin. Ei. No joo, nyt on parempi, niin ei tarvii jännittää.
Viimeinen. Saatana kun kääntyilee hyvin. Ei se lujaa tarvi ajaa Ei nyt. tarvi. Se ajaa melkein tyylön käy. Aivan vittu, tuossakin tuntuu, että saatana ihan... Joo. Tuolla näkyy nikkelin piiput. Joo. Saatana myrkkyjä tulleita. Mahtava. Menee vähän vissiin liian lujaa. Ei tarvi mennä niin lujaa. Häh? Janne, ei tarvi mennä niin lujaa. Ei se lujaa aja. Niin, mutta saa mennä ihan köröttelyvauhtia. Niin. Aivan köröttelyvauhtia saa mennä kyllä. Oi vittu kun ilmakuoppia tulee. Justi näin se teki isännälläkin tuolla. Janne menee liian lujaa, ei tarvi mennä noin lujaa. Mutta se tulee niin alas sitten. Ei tule. Meinaat? Se on kauhea tuuli saa. Saa ihan köröttelyvauhtia saa mennä. Joo. Ei täällä kelekku. Kun näin missään saatana kettä. Ihan saa köröttelyä. Joo. On hyvä nuo ilmakuopat kyllä saatana. Kyllä me hengissä selvittäis alas, ei se siitä ole kiinni. Niin. Siis, nää on niin hyvä. Mutta täytyy kyllä olla tuo kakkossa. Se on ihan saatanaa kova. Nyt Linski siintää vauhtia. Joo, ei se haittaa. Se näkee tuolta jostakin. Aika äkkiä tulee alas. Tulee. Että se ei kovin... Aja vauhtia! Vauhtia! Joo, se pitää huomioida, että tämä tulee nopeampaa alas. Niin. Jääkö se kiinni? Ei. Eikö se värkkää vaan kohta se. Kato, perään, hei! Se saattaa jäädä kiinni. Lyö kaasua! Nyt löi kaasua. Nyt se nousee nopeaa. Siihen voi seuraavan kerran kun lentelee, niin laittaa se liinavarmistus tuohon. Niin. Joo. Hyvin nousee. Pätkii tyhjää. Vastuusta enempi täällä. Hyvin humpailee. Kyllä me jollakin luomus. Siinä on luomus. Joo. Tuonne tulee punainen. Kenkäniemi tulee tuonne. Niin Heikkurilla ja noilla mökki. Ja se on sana Kenkäniemi. Eikö tuonne Nanguniemeen? Nanguniemeen tuohon tuosta pääsee Nellimön tuosta väliköstä. Joo. Tuon Kaikunuoraan. Joo. Tuolla pääsee vesi. Ei täällä tulisi yhtään kylmää, jos olisi nollassa. Lämmin. Niin. Eikö tulleepi? Tuo tulee kelekkareitti. Tuleeko se? Joo. Tulee. Ei, mutta siis... Joo, tullaan, joo. Aika hyvä. Totta se kattoo. Nyt te taas tuleeko nousu? Tää on kyllä hyviä nämä ilmakuopat. Joo. Saatana. Vittu on siistin tullut. Onko hankala? Vähän.
Vähän painaa, mutta ei paljon. Mistä painaa? Eikö se painaa niinku persettä? Ja pitäis vetääkin justiin katsoa, että se perse olisi tuolla syvemmällä. Sitä mä tarkoitan, että tätä ei kärsi vetää niin syvä. Joo. Ymmärrät? Sillä se vissiin Sitä painaa. keskiketä ja testataan aina tuossa kylmiltä. Joo. Perse menee niinku mahdollisimman pitkälle tuonne taakse. Mulla ei mene tarpeeksi tuonne. No se menee silloin, kun sä sääjät oikein. Joo. Säätöhommia. Linski laskee alas. Äkkiä tulee alas saa. Eikö tule? Tulee. Paljon nopeampaa kuin yksin. Vittu, minä kohta sanoin, että painaa kaasu, että se ei puhuta. Ei, kyllä se vielä. Ei vaan jauhamaan, niin se on pääasia. Ja leikkamiehen kattaa. Mitä vittu? Onko tuttuja? No hyvä, kun se Janne hiljentääkin, että näkee meidän. Saa kiihyttääkin kohta. Onko tuossa, ei tämä se toimittaja ole. Kiihytä vaan Janne. Paina kaasua! Mittapa nousee kyllä nopeasti. Jäikö ne katsomaan siinä? Jäi, eikö ne nosti kättä ja näin mistä se on vittu, se on mahtava, kun se menee tuosta puitten yläpuolelta minusta ainakin. Niin. Saaren lähellä. Joo. Ei ole. Joo, tämä tulee nopea alas. Huomaa, vaikka onkin näin kova tuuli. Se tuossa alempana ei kumminkaan niin paljon tuule, että se Ei. kannattaa se olla auki kumminkin nuo ketjut, että Joo. ei se kannata kiinni laittaa. Minkälaista ilmaa se on huomiseksi ollut? Lumisadetta. Onko? Joo, on vähän matalapainetta huomannut. Eikö se näyttänyt lumissa? Näytti. Näytti. Olikin matalapainetta, oli jo lumisadetta ennen näytti kakkosella. Kun ne vähän muuttuu. Ei, mutta minä kävin netistä katsoa aamulla. Se on niinku 3 maan kuva niinkö selkäämpää tälle päin. Kyllä tätä näkee aika pitkälle. Tuolla tulee sammakkoselkä ja vasikkaselkä. Oliko se sammakkoselkä isoin vai mikä selkä näistä on isoin? No kumpi se on sammakko vai vasikka? Painaanko minä sitten tässä vai miten? Ei, eikö mun... Mikä? Kato, tuollakin on porukkaa. Näetkö? Tuolla päässä. Meneekö varmasti joku tuommoista? Paleleeko? Kivara on sitä. Korvia vähän paljon. Ei mulla ole yhtään. Ei. Eikö loppi poa? Mutta kyllä on tämmönen saatana ohkane. Tai ei tämä ohkane, mutta... No vetää se korville se. Joo, näin. Totta ne katsotaan mitään kaleita. Tää tämä kanssa. Joo. Takaa oikein. 15 oikein. Jäikö se hyrrähomma nyt näin? Joo. Haluatko hakea sen? Käydäänkö me näin? Riittää. Joo. Muuten kyllä, koska vähän lämmin mäkeli. Riittää mulle ainakin. Pitää katsoa, koska minkälainen
Vähän tästä meidän kohdalta. minä soitan sille Petelle illalla. Niin, soitapa. Joo. Se antaa varmasti Pete sen kelekan. Varmasti. Joo. Se on mukava kokkela. Oliko se tämä naru, niin. oliko se nelitahtinen Yamaha vai mikä? Hyvä saa. Se on nelitahtinen iso. Ei saatana kyllä. Täältä näkyy jos on lappu. Auton tuttiin vikkona edelläkään mitenkään tuosta välistä. Menneekö tuolla joku kelekka vai mikä tuolla menee? On kelekka, sieltä tulee valot vilkkuu. Joo, on kelekka, joo. Ei se haittaa vaikka talous kypäräkin päässä, se on läppä. Linski pannaan taas. Satanaa. Joo, näkkeekö painaa taas? Sieltä tulee auto. Tuonne johonkin tulee se. Oho, katokko valuu. Janne, vetoja. Veä, saatana, nopea. Noniin, joo, voidaanhan me ottaa alaskin, jos se haluaa. No, anna mennä vielä vähän matkaa, Linski. Siitä saaren ohitte. Saaren ohi menet. Lasku pitää olla tarkkana. Miten se osaa laskea sitten, saatana? Eikä se vielä lasketta, se ei tule kuin perikkää. Joo, eikö vähän ohitte? Riittää. Kyllä se voi laskeutua. Ei se haittaa mitään. Linski, laske pikkuhiljaa alaspäin. Tämä tulee nopeaa. Tämä tulee aika nopeaa alas sitten. Vittu kun sinne neuvoja sitten. Kiihdyttää. Joo. On kuulolla. Joo, hiljennä. Sillä tasaisesti vaan eteenpäin. Tasaisesti vaan eteenpäin. Kaasua nyt. Kaasua. Pane kaasua vähän sen. Ei paljon. Näkkikas meitä. En tiedä. Joo, hiljennä. Minä en kohta pysty huutamaan. Ota vielä. Ei oo enääkö 10 metriä maahan. Pikkusen eteenpäin. Pikkusen eteenpäin. Tää tulee hyvin, ei tule. Nyt kaasua. Pane kaasua vähän sen.
Joo, hyvä. Kohta olla maassa. Pikkusen kaasua vielä. Eikö vittu liikaa? Joo, laske vaan alas hiljaa. Joo, sit tulee hyvin. Se on hyvä. Just meni kyllä täydellinen. Vittu, tuo meni hyvin. Saatko vedettyä Vespa? Niin kuin huomaa, mutta ei se haittaa. Ei haittaa. No hyvä. Se oli siinä. Alkaa kääntämään niinkö, ajaa niinkö. Vedäänkö yhteen tästä? Sillä tavalla niinkö siitä, liikata kun on oikea. Joo. Minä vietän Vespa tässä. Senhän voi lyödä nyt kassaan tämä. Eikö lähtenyt käyntiin? Kääntö se vähän. Hyvin meni. Puuta tästä on. Ei ympäri meni. Ei liiku vähän. Kattokaa, että se nyt Se pitää vaan kääntää. Eikö minä lähde ottaa poistamaan